ennen kuin mennään tohon itse videoon, niin mä sanon ensimmäisenä, että pahoittelut, kuvasin lentokentällä ton ekan ja vikan pätkän ja mun vieressä sattuu olemaan sellainen pariskunta, ketä höpötti koko ajan ja se näköjään kuului vähän tuossa videossa. Ja sitten toinen juttu, että mä en laita tähän nyt tekstityksiä, kun mä huomasin, että ne itse asiassa YouTuben kautta saa aika tosi hyvät tekstitykset. Jotkut nimet menee välillä vähän mönkään, mutta te voitte sitten kuvitella ne loput. Joo, mutta laittakaa tekstitykset päälle, niin helpottaa tuo kuulemista. Kiitos ja anteeksi. No niin, terve! Nyt mä pääsen kuvaa teille vähän tosta meidän alkumatkasta Helsingistä Italiaan. Se ei sujunut ihan ilman kommelluksia tällä kertaa. Siinä kävi vaikka mitä. Niin mä kerron vähän niistä. Eli me lähdettiin sunnuntaina tosi aikaisin aamulla, siis 5.30 junalla lähdettiin kentälle. Gareth oli just edellisenä iltana nähnyt kovan vaivan, että hän löytää tuplapakkauksen tällaisiin Polaroid-filmiä, mikä menee sinne kameraan. Ja ne on aika kalliita. Meillä oli pari filmikameraa plus sit se Polaroid mukana. Ja tiedettiin, että nämä filmit ei saa mennä niistä lentokentän läpivalaisulaitteista. Mä en nyt muista mikä niiden oikea nimi on. Ei saa mennä niiden läpi, koska se filmi pilaantuu niissä jutuissa. Joo, ja kävi niin, että muistettiin osa ja sitten vasta tajuttiin sen jälkeen, kun oltiin menty sieltä läpi, että ei helvetti, että osa oli jäänyt sinne reppuun ja me ei oltu muistettu, että ne oli just ne, mitkä Gareth oli edellisiltana hankkinut, ihan käyttämättömät Polaroid-filmit. No, ei siinä mitään. Kyllä filmiä saa lisää, mutta tietysti harmittaa, että kun oli just ne ostanut ja sitten ne meni pilalle. Et niitä kyllä voi käyttää, mutta ne kuvat tulee sitten, se valotus on niinku ihan pielessä niissä. No, me yritettiin sitten löytää sitä filmiä lisää niinku äkkiä Milanosta ennen kuin lähdetään junalla Santa Margheritaan. Mä näytän kohta klippejä sit siitä. Okei, se oli kommellus numero 1. Sitten kommellus numero 2 oli se, että me odotettiin, että me ostetaan vasta paikan päällä Milanosta ne junaliput, koska me ei tiedetty, että mihin aikaan me ollaan perillä ja mihin junaan me ehditään. Ja Gareth halusi ehdottomasti mennä Milanon Five Guysiin, koska sitä ei ole Suomessa tai edes kauhean lähellä missään, niin se on hänen lempipaikka. Niin sinne sitten haluttiin mennä myös eikä kiirehtiä. Niin joo, otettiin sitten vahingossa väärä asema. Eli me otettiin liput Milanon toiselta asemalta eikä sieltä asemalta, missä me oltiin. Joten oli kommellus numero 2. Menetettiin siinäkin sit vähän rahaa, kun ei päästykään siihen junaan, mihin meidän piti päästä, vaan me jouduttiin sit menee vähän 2 eri junalla ja tietysti maksaa sitten taas uudet liput, vaikka oltiin jo ostettu ne liput. Joo, eli mun neuvo tähän on, että olkaa todella tarkkana, että mäkin laitoin siihen Trainline-appiin, että Milano Centrale ja Santa Margherita. Mutta siinä sit tuli kuitenkin vaihtoehdokseen Milanon Regoredo, onko se sen niminen? Joo. Eli Milanossa on tämmönen toinenkin juna-asema, mistä niitä lippuja sit voi jostain, mihin mistä junat lähtee, niin olkaa tarkkana, että otatte sen oikean aseman. Joo, sitten se filmin löytämisen kanssa oli kans kommellus numero 3, mutta mä laitan teille nyt tähän väliin katsottavaksi vähän niitä meidän sunnuntain klippejä, kun oltiin matkalla.
feeling? Depressed. What happened? My Polaroid film went through the super scanner at the airport and now it's all destroyed. What happened? Fuck. They didn't know what Polaroid film was. They thought it was like standard 35mm roll film. What you looking at? I'm looking at if these are easy enough, because last crosswords book that I had was so hard. I couldn't even even. I couldn't even. So I'm looking for something super easy and simple to do before bedtime in the evenings. This is good. Do you just smell it? I have to smell it. I see you. Let's check. So Milano Centrale, Santa Margherita, 2 adults. Yes, no niin, saatiin mikki toimii. Gareth jätti mut tänne Five Guysiin ja hän lähti itekseen nyt metsästää lisää filmiä. Ja hän otti mun puhelimen, koska hänellä ei oo älypuhelinta itsellään. Niin hän otti mun puhelimen, että hän löytää sinne perille. Jätti oman puhelimensa tänne. Hänellä on siis tällainen vanha Nokia, niin hän sanoi, että tulee takaisin tunnin sisällä. Meidän juna lähtee siis tunnin ja vartin päästä. Sormet ristiin, että hän sieltä ehtii takaisin ja löytää filminsäkin, koska tästä me lähdetään junalla sit suoraan Santa Margheritaan. Niin siellä on kyllä yksi filmiliike, mutta ei ole yhtään varmuutta, että olisiko siellä sitten filmiä. Sitten pitäisi lähteä johonkin viereiseen kaupunkiin. Se on niin pieni kylä, että sieltä ei välttämättä saa. Niin toivotaan, että hän löytää täältä ja sitten päästään lähteen. Niin ei tarvi mihinkään mennä enää sen jälkeen. Mutta mä ajattelin, että mulla tässä on nyt tunti aikaa. Mä en voi mihinkään lähteä, kun mulla on nämä meidän kaikki tarvikkeet ja tavarat ja matkalaukut. Niin, eikä mulla ole sitä mun puhelintakaan. Niin mä en voi tehdä mitään somejuttuja esimerkiksi. Niin vaikka onkin sunnuntai ja ei todellakaan työpäivä, niin ei auta muu kuin ottaa läppäri esiin ja aloittaa jo vähän kattelee vaikka huomisia työjuttuja. Ehkä se sitten auttaa mua huomenna, että ei tarvi niin paljon tehdä, että saa vähän ottaa rennommin toivottavasti. Pieni päivitys tähän väliin. Mä oon nyt tässä about 15-20 minuuttia yrittänyt saada wifi toimimaan. Se vaaditaan tämmönen tekstiviestikoodi. No mä yritin saada sitä tähän puhelimeen, ei tullut mitään. Yritin saada sitä mun puhelimeen, mikä on Garethilla. Ei onnistunut, kun en pysty, siis jostain syystä, mä en tiedä, että se ei varmaan toimittaa kuuluvuudet tai jotain, mutta en saanut siis kiinni. Tai se tuuttaa vaan varattua. No, ei tehdä sitten töitä. Sitten mä yritin mennä tonne tiskille ostaa että no mä ostan sit ranskalaiset, kun mä tässä odottelen. Ja tää vaan hylkäs
ja hylkäs. Et kyllä mulla tietääkseni siellä rahaa pitäisi olla, mut en tiedä. Mä en ole tota korttia siis käyttänyt naismuistiin, koska mähän käytän aina mun iPhonein maksua suoraan. Mut päätin nyt kuitenkin ottaa, että otetaan nyt tää korttikin tänne reissuun mukaan, että jos kuitenkin tarvitsee. Niin ei se sit toiminutkaan, enkä mä tiedä edes mikä se PIN-koodikaan on. Joo. Nyt ihan vanha-aikaisesti sit vaan istutaan tässä ja katsellaan ohiliikkuvia ihmisiä. Ihanaa tämäkin. Tykkään siis tosi paljon tästä harrastuksesta, mut en ehkä niin kuin täällä Milanon päärautatieasemalla, mutta toisaalta miksei. Kyllähän täällä kulkee niin kuin, jos jonkinlaisia ihmisiä, niin itse asiassa nyt otetaan ilo irti tästä, että ei ole mitään teknologiaa, niin mä alan nyt kattelemaan näitä ihmisiä ja juomaan tätä fantaani. No niin, pelataan sit vähän matopeliä, Snake 2, New Game. Apua pitää vähän hakea ensin, mihin nämä sormet nyt pitikään mennä. Hyvä. Monsteri, yes. Pitää aina ennakoida, että mihin hemme... Ai perkele! Nyt tosta monsteri. Yes. Noniin. Nyt tästä alkaa tulla jo aika pitkä kohta. Tää vähän Ei nyt äkkiä tonne monsteri. Yes. No niin. Ei, mitä mä nyt oikein teen? Ei. Nyt täällä pitää alkaa Ei, saaks mä ton? Yes. Mä olin aika nopea oikeastaan. Et täytyy sanoa, että mähän oon jopa aika hyvä tässä. Yes, oh my god, näittekö te? Sitten mä sain niinku joku 3 kerralla. Ei, nyt mä oon kyllä pulas. Minne mä meen? Jos, saiks mä sen sain? Nyt mä alkaa pelottaa tää pituus vähän. Mun pitää alkaa kiemurtella täällä vähän näin. Ei perkele, kattokaa nyt. Ei apua, mua pelottaa. Oura varmaan näyttää, että mulla on nyt stressilevelit aika korkealla. Ei nyt mua... Ai, minne mä menin? 708. Pöydäs, mikä on top score? 1833. No, ei nyt ihan lähellä päästy, mutta en mä nyt ehkä jaksa enää pelata. Mutta alan katsoa noita ihmisiä taas. Oli hauskaa ja stressaavaa. Tuolla on ihana koira. Ihanaa olla Italiassa, vaikka ei yhtään oikein vielä tunnu siltä, kun ollaan täällä Milano Centralessa ja ollaan vielä, tai minä olen täällä yksinäni nyt vielä kaiken lisäksi Five Guysissa. Niin, ei vielä tunnu niin kuin kauhean Italialta, mutta eiköhän se tosta kun päästään tonne junaan ja sitten alkaa näkee niitä maisemia. Se on nimittäin niin kaunis se reitti tästä periaatteessa sit kun pääsee sinne Genovaan ja Genovasta alaspäin Italian Rivieraa pitkin sinne ihanaan pieneen Santa Margheritan kylään, niin sit se alkaa tuntuu, että on oikeasti Italiassa. Ja ei muuta kuin jatketaan. Sieltä hän juoksee paikalle.
You made it. 5 kilometers for nothing. Oh no! Really? You didn't get anything? They're like, oh no, we don't have it in stock. I don't know why it says we do. Oh. Great. This one? No? Can I help you? Ah, look, because this is another. Oh my god, another station. Sorry, they said to come to you because we booked this Rogoredo, that maybe we can take the 25 after to Albania. Grazie. Okay. We are a bit disorganized today. Oh my god. We booked a wrong train or from the wrong station. And now we just got in anyway to take another train so that we can make it our connecting train in Genoa. Let's see. We made it. Welcome home. Come. Signs. Okay, how do we from here? Okay. Hey, this is cute. Is this our bedroom? Nice. Here we have a bathroom. Very nice. Looks like a creepy room. No, just a regular room. If we have extra guests. Ah, the movie theater. Our station. State of the art. Yeah. And our view. Oh, we have a balcony. I kind of remembered that we wouldn't, but Oh, I remember there was. okay. Hey, we're gonna have morning coffee here. Mm-hmm. We are in Santa Margherita. Wraps around a bit. Nice. Okay. Oh, look at the view. Finn sees a mountain and goes, damn, look at that view. I honestly think that's amazing. I love mountain views and sea views and Garrett views. Anything that's not Corso. Well, yeah. You did well, Benny, you did well. Thanks, except there is no light in here. I'm not sure how to put that on. But yeah, very, very nice. I love it.
Joo, tämmöistä kaikkea hauskaa. Sitä voi aina matkalla sattua, mutta päästiin perille. Löydettiin tiemme aivan ihanaan Santa Margheritaan Italian Rivieralla. Ja käytiin tsekka asunto, joka oli myös aivan ihana. Joo, mä laitan lisävideoa myöhemmin. Me käytiin nimittäin kattoo 2 eri asuntoa. Me yritettiin jopa saada 3. tohon viikolle, mutta se olisi vaatinut auton. Ja me päätettiin, että me ei nyt aleta niin näkee tän enempää vaivaa. Että me nähdään ne 2 asuntoa ja me mennään sitten kesällä uudestaan, niin sitten katsotaan taas lisää ja jos vaikka vuokrattaisiin auto. Mutta se mikä on ihanaa, niin on se, että me ollaan nyt tehty se päätös, että me tiedetään tasan tarkkaan, että toi on se alue, mistä me halutaan se asunto ostaa. Joten nyt ainakaan ei kummallakaan mitään epäilystä siitä, että meidän pitäisi käydä vielä katselemaan muita alueita. Toki voidaan käydä kyllä ihan muuten vaan, mutta kyllä toi on se paikka. Me ollaan siellä jo niin kuin tultu tutuiksi sen kaupungin ja ihmisten kanssa. Ja siis aina voi ajatella, että ruoho voisi olla vihreämpää jossain muualla, mutta jos sitä lähtee ajattelemaan, niin se on sitten loputon suo. Et totta kai aina voi loputtomia sitten miettiä, että mitä jos jossain muualla olisi paremmin. Mutta jossain vaiheessa pitää tehdä se päätös, että tää on niinku maailman ihanin paikka. Et miksi se ei olisi sitten täällä, kun me ollaan tää on jo meidän niinku 3. kerta, kun ollaan täällä. Viime kesänä oltiin monta viikkoa, tultiin tutuiksi ihmisten kanssa ja alettiin luomaan niitä suhteita sinne ja nyt oli kiva huomata, että me tunnistettiin ja me moikattiin ja oltiin tosi iloisia ja ystävällisiä, kun näkivät meitä taas. Niin päätettiin, että okei, että ihan turha lähteä kattelemaan enää mihinkään muualle, kun tää on maailman paratiisi. Joo. Mut niitä videoita tulee sitten tässä myöhemmin, mutta tää oli nyt tämmönen nopea päivitys tästä matkustamisesta Italiaan. Niin palataan pian. Ei muuta kuin ihanaa päivää, mitä sinä teetkin. Toivon sulle kaikkea hyvää ja nähdään pian seuraavan videon merkeissä. Heippa!